Kyllä sattuisi olla jotain burgeria mä siis. Oh. Voi jumala. Mäkin voisi ottaa jotain syötävää. Voi vittu. Tää no siis hoidetaan toi pois niin... Ensimmäinen poistuu aluksesta. Nousi kuskin paikalta. Kenellä ei ole crime statia? Mulla ei ole. Elikkä se kestyy, että saa pijaa alukseen. Niinkö? Mulla ei oo vasta kuin yksi, että... Siinä on syötävää ja juotavaa, ja sitten mä laitan vielä erikseen. Mulla on näköjään omat tota, Tiger Clot. Tiger Clavi on siinä jalkojasi edessä. Joo, mulla on 4 niitä, niin mä voin mennä edelleen lähteä tästä. No niin, huvipuistolippu otettu. Hyvää matkaa. Kiitos, minä... Kierteellä lähti. Jalluvaarikin tarttii. Okei. Oliks Jalluvaarillakin nälkä?